No, just. Sanois pitää nostaa. Hyvä. No justi, hyvä. Reet rentona ja terävä loppuun saakka polta. Kaikki vaan. Kaikki. Hyvä. Ylös, ylös, ylös. Ai, kädet kentona. Ai, ja nyt rentona. Ihan hyvin. Pään alueenkin rentoudan, ei tarvi niin jännitellä. Siinä vaan aikana. Noin, hyvä. Ihan vielä kolmas. Nyt. Hop, hop, hop. No. Ja alas. Paina, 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 paina. Hyvä. Niin on nyt. Paina, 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 tule, tule, tule. No niin, ennätys 108 kiloa, hyvä. No niin, nyt kaikki. Viimeinen kerta kaikki siihen. Pidä, pidä, pidä. No niin, hyvä. No niin, nyt kaikki. Aivan kaikki mitä lähtee. Tuu, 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 tulee! No niin, nyt se menee kunnon potkuun. Hyvä!
Kevyt, hyvä. Pidä. Hyvä. Ai yläs. Hyvä. Ja jumotko. Pidä. Ja alas. Ja ylös. Hyvä. Kaikki. Hyvä. Pidä. Noin, ja alas. Tule ylös! Hyvä! Rintakehä isoksi ja nyt heität sinne. Pidä! Hyvä! Hyvä. Ja. Tule ylös! Tule ylös! Hyvä! Nyt raju heitto. Alas.